kotistudiosta. Tai Jussin kotistudiosta. Moi. Tässä on Jussi Nikula. Minä olen Antti Tapani Tuisku sukunimeltään, niin me tehdään täällä keikalle ensimmäistä introa. Muutenkin käydään vähän näitä keikkajuttuja läpi, että mitä tapahtuu. Ehkä saatte jotain pientä välähdystä nyt tämän kautta, että mitä tämä kuulostaa, mutta ollaan hyvin vielä keskeneräistä työtä. Ei saa arvostella. Katsotaanko se? Katsotaan miten me on saatu aikaa. Jos tuo lähtisi tuo niinku tuo... Siellä missä... Jos se tulisi pari kertaa... Joo. Ja sitten lähtisi joku, tiedätkö, just joku tafla-asia. Ja sitten sen päälle lähtisi se puhe. Niin. Kun jotenkin musta tuntuu, että sen pitäisi tulla 2 kertaa. Sen pian. Joo, niin se on sen verran kyllä tunnistettava. Niinku vielä yksi pianoasia ton perään silleen, että se tulee niinku heti siihen. Joo. Tätä voisi ottaa sitten vähän tonne myöhäisemmäksi vielä tuota puhetta. Ja sitten mulla tuli sellainenkin mieleen, että tossa menee nyt tota mattoa. Niin. Pitäisikö ne itse asiassa feidaan tuo? Sen maton pois siinä vaiheessa, kun se lähtee, tiedätkö se... Niinku, tai jotenkin niinku, että se menisi hiljemmalle. Joo. Matto. Siinä vaiheessa, kun lähtee tuo niinku puhe, niin se... Niin ja sinne voisi tulla jotain uusia elementtejä, että lähtisi siitä, siitä semmoista ambienttilillutta